Ja siitä lähtee. Noin 110 kiloa on painoa. Kuuli juuri 114 kiloa. Siitä ensimmäinen yritys toiselle puolelle. Ja seuraava toisto. Ja sieltä lähtee. Noin. Ja yli siitä. Noin. 2 suoritusta hyväksytty. Lähtee kolmas laukaan betonimyhkäle. Ja sieltä vielä yli. Noin. 3 mennyt. Breathe, love. 4. lähtee siihen nätisti polvien päälle siitä ja ylitys sitten 4 on suoritettu. Mennään 5. Ja 40 sekkaa on kuulemma mennyt, eli siellähän on 75 sekuntia on maksimi. 5 suoritusta on tällä hetkellä takana Sampolla. Ja sieltä vaan otetaan kunnolla sitä pihkasta otetta. Noin sinne. Ja vielä menee se, tää oli 6 on mennyt nyt. 10 sekkaa, otan vielä yksi. Ja yksi vielä kerkiä, siihen vaan. Heti olla sinne ja töihin. Ja vielä kerkiä. Äkkiä nyt!